Joo. Tämä numero. Lin. Linna. Moi, anteeksi. Numero Joo. Yksi ja kaksi. Yksi, moi. Yksi, kaksi. Joo. Joo. Onko tuttu numero? Joo, mä tutun. No. Tämä numero on poliisi numero. Mitä numero? Poliisi. Okei, okay. Tai ambulanssi. Joo. Poliisi, ambulanssi. Hätänumero. Joo, hätänumero. 112. Kyllä. Oletko soittanut, Lin? 112. Sinä? En soita. Okei. Okay. Joo, onneksi. Joo. Onneksi. Joo, ei. Hyvä. Joo, 112. Kun sinä soitat täällä Suomessa, 112. Okei, okay. Miksi? Miksi soitat? Why do you call? Miksi soitat? Mm-hmm. Mm. Miksi soitat? 112. Koska on tulipallo tai jotain. On tulipallo. Kyllä. Kyllä. On tulipallo. Odotaan. Joo, nyt. On tulipallo. Kyllä. Tai mikä tämä on? Tämä. Mikä se on? Attu. Tämä talo. Joo, talo. Ja mitä talo? Mitä tapahtuu? Mitä talo? Talo? Oma talo? Joo. Talo palaa. Palaa. Kato. Look. Talo palaa. Joo. Eli tämä on talo ja talo palaa. Joo. Ymmärrättekö, Lin? Joo. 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 Talo palaa. Palaa. Ja mitä? Talo palaa. Joo. Talo palaa. Ja sinä soitat 112 hätänumeron. Ja mitä sinä puhut, Lin? Mä puhun apua. Joo. Mun talo pala ja voiko mennä hyvä. Apua. Kyllä. Kyllä. Apua. Mun talo palaa. Joo. Voitko auttaa mua? Can you help me? Yes? Voitko auttaa minua, mua? Talo palaa. Okei. Okay. Ja missä? Missä? Where? Missä? Metsässä tai puistossa. Joo, sinun osoite. Jos sun talo, sinun talo, okei, okay. Sinun osoite, address, osoite. Mikä osoite? Kyllä, sinä puhut. Mikä on sun osoite? Joo, ja kuka? Kuka talossa on? Lin. Talossa on rivitalo. Ei, kuka? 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 Mies, nainen. Kuka on talossa? Joo. Perhe. Joo. Nobody? Joo. Mies. Mies on talossa. Okei. Okay. My man is in the house. Joo. Okei. Okay. Mies on talossa. Joo. Mun mies on
talossa sisällä, inside. Sisällä. Joo, mun mies on sisällä. Apua. Okei. Okay. Intira, Lima, ymmärrättekö? Lima, no. Do you understand? Joo, minä ymmärrän. Tämä on tosi joo. Vaikea nimi. Aisha. To... Joo, mun nimi on Aisha. Aisha. Joo. Aisha, joo. Onko okei okay, tämä, Aisha? Joo, on okei. Okay. Okay, hyvä. Joo. Ja Adnan Ahmed on täällä. Tervetuloa. Joo, ymmärrän, kiitos. Ymmärrän, kiitos. Joo. Adnan, joo. Sinä oletko soittanut 112? Have you called? En ole. Okei. Okay. Joo, fortunately, onneksi. Ei. Joo, hyvä. Joo, onneksi. Ei. Eli jos tämä sinä puhut, hei, apua, talo palaa. Joo. Talo palaa. Joo, talo palaa. Okei. Talo palaa, kyllä. Pieni hetki. Miksi soitat 112? Koska en osaa uida. Joo. Mutta sinä et soita nyt. Ei ole kännykkää, ei ole puhelinta. Joo. Ehkä on kamera. Minun soitat. Joo. Sinä näet, you see, sinä näet ja sinä soitat. Mitä sinä näet? Ais, mitä näet? Mun kaveri menee järvessä. Joo. Ja hän ei tiedä. Hän ei tiedä uida. Ei osaa. Ei osaa uida, joo. Okei, apua. Apua, mun kaveri, my friend, mun kaveri ei osaa uida. Mm-hmm. Ja mitä nyt sinä näet? Minä mitä näet? Hänen käsi. Joo, sun kaverin käden. Mm-hmm. Joo, vain yksi käsi. Sä näet käden. Okei. Eli mitä tapahtuu? Mitä? Kohta sun. What will happen sun? Hän voi mennä veden alla. Joo, veden alas. Joo, veden alle. Okei. Eli hukkuu. Hukkuu. Joo, Aisha. Hukkuu, kaveri. Kaveri hukkuu. Hukkuu, kyllä. Mun kaveri kohta sun. Kohta hukkuu. Saman kuin drown. Kyllä. Joo, hukkuu. Kyllä. Mä näen vain hänen käden. Joo. I see only his hand. Ei mitään muuta. Joo, nothing else. Ei mitään muuta. Vain käden. Hukkuu. Adnan Ahmed. Joo. Ymmärrätkö tämän? Do you understand? Vähän ummar. Hukkuu. Joo. Hukkuu. Ei. Hukkuu. Ei ummar. Joo, eli tämä. Tämä on... When underwater. Joo. It means hukku. So he will die soon. Hukku. Joo. Joo. Water coming inside mouth and nose and... Oh. Hukku. Joo. Hukku. Okei. Okay. Ja sinä soitat 1. Joo. Sinä soitat 112. Hukku, kaveri. Tai lapsi, tai mies, nainen. Joo. Ja missä sinä olet? Puhut.
where you are. Missä sinä olet? Saaressa? Kyllä, tai jos tämä on järvi, joo. Meri. Järvi se on, ja se on nimi. Meri, meri, joo, meri, okei. Mitä, Adnan? Joo. Se on what is it? Se on meri. Meri. On meri, joo. Meri, okei, okay. Joo. Meri, meri, järvi, järvi, lake, joo. Tai joki, river. Jäki. River hall. Meri, järvi, joki. Jos järvi, joki, jo puhu nimi. Mikä nimi? 112 ja what its name? Yes, they need. Mikä on järven nimi ja, tai mikä on joen nimi? Joo. No meri, vain yksi meri täällä. Okei. Okay. Joo, hyvä. Hukku. That is important word now. Hukku. Hukkoa. Hukkoa, okay. Joo. Joo, hukkoa. Kyllä. Hyvä. Ja tämä oli... What was the most important word? Mikä oli tärkein sana? Pelä. Palaa. Pelä. Talo. Talo palaa. Kyllä. Apua. Talon palaa. Talon pelä. Joo. Talo. Talo pelä. Palaa. Hyvä. Ja tämä? Pelä. Ja tämä? Tämä on meri. Hukkuu. Joo, mun kaveri, my friend. Mun kaveri hukkuu, apua. Hyvä. Okei. Okay. 112. Mitä nyt? Sydän kipeä. Sydän kipeä, sydän kohtaus, heart attack. Joo, sydän kipeä. Kuka? Kenellä? Mies. Miehellä. Joo, kenellä? Miehellä. Miehellä, hyvä. Joo. Mitä sinä puhut, Indira? Sä soitat 112. Puhu. Apua miehellä on sydän kipeä. Joo. Miehellä on sydän kipeä. Mikä mies? Onko sun isä, pappa, naapuri? Naapuri. Naapuri, neighbor. Okei. Okay. Eli miehellä pois. Pois. Naapuri. Kenellä? Joo. Mun? Naapurilla. Joo. Mun naapurilla on sydän kipeä, sydän kohtaus. Heart attack, sydän kohtaus. Joo, kyllä. Ja sitten osoite ja totta kai kuka sinä olet. Joo, sinun nimi, sinun sukunimi, your first name and last name. And... Yes, okei, okay, hyvä. Entä tämä? Hän kuulee. I hope not. I hope not. Not yet. Odota. Wait, please. Not yet. Died. No. Hän huomo. Joo. Huono olo. Missä? Kadulla. Lattialla. Kadulla. Lattialla. Joo. Missä lattialla? If on the floor... Lattialla missä? Talossa. Missä talossa? Huoneessa. Sinun talossa. Vai ei? Minun toimistoni talossa. Ovi ulkona kadulla. No esimerkiksi, for example, kadulla in the street. Joo, kadulla, okei. Okay.
Kadulla. Kadulla. Joo, mitä? Kuka? Kuka? Mies. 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 Joo, joku. Some man. Joku mies. Joku mies. Mitä? Mitä tekee? Ei puhu. Kiinni. Kyllä. Makaa lattialla. Makaa, joo, kadulla. Joo. Ei lattia. Lattia ei kadulla. No floor in the street. Joo. Ei, joo. Kadulla joku mies makaa. Joo. Tai tie, tiellä, road, tiellä. On the road. Joo. Kadulla, tiellä, joku mies makaa. Makaa, joo. Miksi? Hänellä on huono olo. Joo. Hänellä on huono olo. He doesn't feel well. Hänellä on huono olo. Ei puhu hyvin ja silmät kiinni. Okei. Okay. Silmät kiinni. Hän ei puhu. Hyvä. Joo. Silmät. Hänen silmät kiinni. Joo. Hän ei puhu. His eyes closed and he doesn't speak. Hän ei puhu. No. Okei. Okay. Hän on tajuton. Joo. Tajuton. Joo. Tajuton. Silmät kiinni. Ei puhu. Okei. Okay. Tajuton. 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 Joo. Tajuton. What is it in English? I don't know really. I don't remember. Senseless. Sorry, Aisha? Senseless. Okei, okay. Kiitos paljon avusta. Joo. Voi olla joku tarvitsee. I think maybe somebody needs this word in English. Joo. Tajuton, kyllä. Adnan Ahmed. Joo. Adnan Ahmed, joo. Ymmärrätkö tämän? Joo, ymmärrän. When person, when no any reaction, joo. No any reaction, but he haven't klassi, died. Joo. Yes, this one, tajuton. No. Joo. Tajuton, kiitos. Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Tajuton. Eli okay. Täällä kadulla on tajuton mies, apua. Joo. Ja osoite and address. Joo. Okay. Tai sydän kohtaus, sydän heart sick. Heart sick. Heart attack. Sydän kohtaus. Sydän kohtaus, kyllä. Okei. Okay. Have you ever heard like this situations? Anna. Leila, ei. Okay. Adna? No? No? Like that situations, never? You and... No? Okay. Hyvä. Hyvä. Joo. Okei. Okay. Katsotaan. Tämä. Tämä on Leila. Leila. Leila, missä sä olet? Hänellä on metsässä. Metsässä, joo. Metsässä, in the forest. Joo. Ja mitä? Mitä tapahtui? Hän on väsynyt, tosi väsynyt. Väsynyt. Oh, miksi yksi, hän yksi, kaksi? Hän ei katunut. Eksynyt. Eksynyt, joo. Eksynyt, joo. Apua. Mä on, for example, if you speak about yourself, mä on eksynyt. Missä? Metsässä. Metsässä. Joo. Sinulla on virke, mä on. Sorry?
Mä oon yksi O. Ei, ei, kaksi. Miksi kaksi? Puhekieli, eli olen, olen ja on. Puhekieltä, spoken language. Okay. Joo, olen kirjakieltä, tämä, ja on puhekieltä. On sama meaning. Sama. Joo, joo. Mä on, minä olen. Minä olen. Joo. Mä on, minä olen. Kirjakieltä tämä ja puhekieltä tämä. Written language, spoken language. Okei? Okay? Joo. Indira. Joo, ymmärrän. Joo, okei. Okay. Joo, and that is better, of course. If you speak, you use spoken language. Mä on eksynyt apua. Okei. Okay. Hyvä. Adnan Ahmed, onko okei okay? Eksynyt? Joo. Joo. Mm. Joo. Mä oon eksynyt metsässä, joo. Something like I'm lost, I think, yes? I'm joo. Lost in the forest. Mm. Joo. Mä oon eksynyt metsässä. Mm. Kyllä, kyllä. Onko se verbi eksyä? Eksyä, kyllä. Aisha, joo. Joo, eksyä, kyllä. Mä oon eksynyt metsässä. Jep, hyvä. Sitten seuraava pieni hetki. Joo, tämä vielä. Ei ole paljon. Katsotaan. Mitä nyt? Miksi 112? Auto rikki. Rikki ei. Rikki ei. Crash. Crash. Kyllä. Ihana. Crash. Joo. Auto. Onnettomuus. Onnettomuus. Atossa, kiitos, kyllä. Auto. Onnettomuus. Joo. Kirjakieltä. Written language. Puhekieltä. Spoken language. Autokolari. Hyvä. Autokolari. Joo, kolari. Autokolari. Joo, missä? Kadulla. Kadulla. Kadulla, okei. Okay. Mutta sinä soitat 112. Missä? Mikä paikka? Mitä on lähellä? Ehkä Prisma on Prisma lähellä tai missä tämä? K-marketin lähellä. K-marketin lähellä. Kirkon lähellä. Sorry. Kirkon lähellä. Kirkon lähellä. Okei. Okay. Joo, near church. Kirkon lähellä. Joo, autokolari. Kuka on autossa? Kuka? Lapset ja vanhemmat. Okei, okay, perhe. Perhe tai mies ja nainen, aikuiset. Joo, tai perhe on autossa. Joo, perhe on autossa. Joo. Mitä on, nimi on autossa? Pieni lapset. Kyllä, se on kirkon lähellä. Mikä kirkko? Mikä nimi? Joensuun kirkon lähellä, pääkirkon lähellä ja pääkirjaston lähellä. Mm-hmm. Hetkinen. Anteeksi, minun internet, netti huono. Okei. Okay. Joo.
Eli tuomio kirkko nimi. Tuomio, joo. Tuomio kirkon lähellä. Joo. Tuomio kirkon lähellä. Autokolari. Autokolari. Ja perhe on autossa. Joo. Kyllä. Okei. Ja katsotaan uudestaan kaikki sanat, tärkeät sanat. Katsotaan uudestaan. Katsotaan, muistatko sinä nyt? No niin. Pieni hetki. Kansina. Joo. Joo. Haluatko puhua? Joo, haluan. Joo. Tässä kuvassa mitä? Tulipalo. Joo, on tulipalo. Tai talo? Talopala. Hyvä, kyllä. Tulipalo, talo palaa. Joo. Joo. Puhutko englantia kansina? En osaa. Okei, hyvä. Tämä. Tämä unohdin. Unohdit, joo. Kuka auttaa? Minä. Indira, joo. Auta. Apua, mun kaveri hukkuu. Joo, mun kaveri hukkuu kohta. Hukkuu. Kohta. Hukkuu. Hukkuu. Joo. Hukkuu. Joo, kiitos. Kyllä. Joo, se on veden alla. Veden, underwater. Veden alla. Joo. Vain käsi. Joo. Mä näen vain käden. Joo, näin. Näin vain käden. Hukkuu. Hukkuu. Okei. Ja tämä? Mitä? Tämä miehellä... paha olo? Tosi paha olo. Joo. Joo, voi olla sydän. Sydän kipeä. Ei puhu, silmät kiinni. Mikä sana? Mikä sana? What is the word? Mikä sana? Ei puhu. Hän ei puhu. Silmät kiinni. Joo. Tajuton. Hyvä. Tajuton. Joo. Tajuton mies, kyllä, kadulla. Joo. Paha olo, huono olo, kyllä. Joo, ja tämä? Tämä mies sydän kipeä. Joo, tämä miehellä. Isoisä, joo. Mun isoisällä, mun papalla on sydän kipeä. Joo. Sydän kipeä. Kohtaus. Sydänkohtaus. Joo. Sydänkohtaus. Sydänkohtaus, kyllä. Tämä? Tämä tyttö metsässä istuu. Miksi? Tyttö istuu metsässä. Miksi? Eksynyt. Eksynyt, kyllä. Joo, kyllä. Jos sinä olet metsässä, olet eksynyt ja toivottavasti sinun kännykkä toimi 112. Jo apua, olen eksynyt. Mä olen eksynyt. Jo eksynyt metsässä. Metsässä. Ja tämä? Tämä autoriki. Auto. Polari. Polari. Kolari. Auto, onnettomuus, auto, kolari. Joo. Ja sana auto. Törmättä. Bam. Törmätä. Joo. Törmätä. Auto törmäsi toisen auton. Kaksi autoa. Joo. Ja yksi
törmäsi toiseen. Do you understand? Ymmärrättekö? Joo. Törmätä, joo. Sana, verbi, törmätä. Joo. Törmätä, bump. Auto törmäsi. Törmäsi. Oho, sorry. Törmäsi toiseen auton. Eli kaksi autoa. Adnan Ahmed, ymmärrätkö tämän? Do you understand this? Kaksi. Törmäsi. Joo, auto yksi. Yksi, kaksi, joo. Auto yksi, auto kaksi. Ja joo. Pump. Joo. Törmäsi. Yes. So this word. Törmäsi. Joo. Tai sitten, joo, tai sitten puu, tree can be. Yes, puu. Mä näytän, odota. Joo. Anteeksi. Vähän kipeänä. Little bit sick still. Auto, kolaari ja puu. Katsotaan. Tästä netistä. No, joo, esimerkiksi tämä. Esimerkki, no, mikä, missä se oli? Tässä, joo. Auto, puu, joo. Auto, törmäsi, auto törmäsi puuhun. Joo, joo. Puuhun, mihin? Puuhun, joo. Esimerkiksi tämä, tai kaksi autoa, autokolari, kaksi autoa. Joo, no, esimerkiksi tämä, joo, yksi auto joo. Ja toinen, ensimmäinen, toinen, joo. Eli joo, tämä, oho, sorry, tämä törmäsi tähän. This one, this one crashed into this one. Yes, yes. Törmäsi. Joo. Törmäsi. Okay. Hyvä. Hyvä. Ja siinä kaikki, että toivottavasti te muistatte nämä sanat. I hope you will remember these words. Joo. Ja jos sinä soitat 112, sitten osaat puhua suomeksi. If you will call someday to that number 112, I hope you will be able to speak, to explain mitä, missä, kuka, what happened, where and who is there? Who needs help? Okay? Joo. Okay. Kyllä. No niin. Kiitos. Kiitoksia. Siinä kaikki. Joo, me nähdään ensi sunnuntaina. Anteeksi, minulla on yksi kysymys. Joo. Kysy vaan. Joo. Minä kysyn englanniksi. Onko se okei? Okei. No moi. Tervetuloa.